tultiin kaverin kanssa siihen. Ja me mennään heittämään leipäkiviä. Eli mä en siis halua, että te lennätte sinne, vaan kivien pitää lentää sinne. Siis tossa on mun kaverin kivet. Joo, mutta siis ei se haittaa, vaikka on vähän. Tässä on vielä tämmönen sulle. Hei, tippuko sua kivi? Ei. No, tässä on sulle 2. Tuo ja tuo. No siis kävellään penkalle päin. Tommosen kiven ohitte. Se on tuolla siis. Ja me pelattiin äsken mölkkyä 2. Se oli siis tosi lyhyt peli. Ja kun mä sain heti 5 viivaa, siis lapsillahan niinku välillä hyvä heitä aika enemmän, mutta me ei iän perheessä siis on syö. Mutta me silleen tehtiin, että mun kaveri antoi. Mutta mä silti hävisin heti. No niin, mennään uimaan. Sama, kattokaa tota ihanaa vettä. Mennään sinne laiturille. No, mennään tänne. Mutta laiturille pystyy lilluttaa. Joo, mutta mutta mulla ei ole kyllä mitään krokseja, kuten näette. Joo. No niin, kattokaa. Pitää mennä varovasti. Meinasin just lentää. Tai itse asiassa ei meinannutkaan. Oho. Toi vitsi. No niin, kattokaa. Mitä? Kattokaa tää. Ui! Hyppäs. Eikä mä teen näin, niin sitten. Kattokaa. Ei. Nyt kattokaa tarkkaan vai. Olisinpa mä hyvä kuvaamaan. Ei hyppäs paljon. Mä voin kuvata. Oikeesti. Mut ei naamaa sitten. Kiitos. Mihin mä hukkasin ne mun kivet? Eikö ne tuossa? On. Kuvaako tarkkaa. Mut älä kuvaa naamaa tai älä kuvaa kättä. Nimittäin koska kuvaa tonne. Siis vähän. Jes. Sitten. En mä... Sä heität minne sattui niin. Näkyykö yhtäkään? Hui! Sama kun... Oho. Me mennään oikein vaikka... Tai no... Itse asiassa se olisi... Hei hei!